tämäntyyppisiin tapahtumiin kuuluu aina jotain yllättävää. Tämän illan erikoisvieras on musiikkimaailman kameleontti. Hän on muuten mies, joka taitaa suverenisesti niin operetit, oopperat, musikaali, rockit, iskelmät, kaikki. Ja hänen omien sanojensa mukaan hän rakastaa selän raaputusta ja CCR:ää. Tervetuloa Pentti Hietanen! When I was a little bit of bed, my mama would rock me in the cradle. Evermore, Caribbean's back home.
Thank you.